Tilauksemme käsijohteita Kaihdekauppa.fin suunnitteluohjelman avulla klikkaamme tästä Suunnittele, näe hinta ja tilaa. Ensimmäiseksi ilmoitamme kappalemäärän sekä toivotun pituuden käsijohteelle. Mikäli haluamme tilata eri mittaisia käsijohteita, painamme tästä. Ilmoitamme kannattimien lukumäärän sekä asennetaanko käsijohde ulko- vai sisätilaan. Kannattaa huomioida, että tässä oikealla puolella näemme koko ajan lisäinfoa, mikäli jokin asia tuntuu epävarmalta. Mikäli olemme tässä kohtaa tyytyväisiä, voimme siirtyä eteenpäin ja laskea käsijohteelle hinta. Tässä näemme hinnan, joka sisältää arvonlisäveron ja rahdin. Ja tässä alhaalla näemme tämänhetkisen erittelyn valinnoistamme. Nyt voimme siirtyä eteenpäin ja suunnitella käsijohteelle yksityiskohdat. Tässä vasemmalla puolella näemme kaikki ne yksityiskohdat, joita voimme valita käsijohteeseemme. Tästä valitsemme esimerkiksi kannatinvaihtoehtoja, ja mikäli täältä muuttaa vaihtoehtoa, kannattaa huomioida, että hinta päivittyy samalla täällä oikealla ylhäällä. Ja tässä oikealla puolella näemme taas lisäinfoa tarvittaessa. Nyt voimme siirtyä eteenpäin, kun kaikki yksityiskohdat on valittu, ja laittaa tuote ostoskärryyn. Käsijohde on nyt siirretty ostoskärryyn ja voimme siirtyä eteenpäin kassalle tehdäksemme tilauksen. Kassalla näemme vielä erittelyn tämänhetkisestä tilauksestamme. Mikäli haluamme muuttaa jotakin mittaa tai yksityiskohtaa, painamme tästä. Näemme myös arvioidun toimitusajan, ja toimitusaika on aina aika tuotteen tilaamisesta siihen, kun toimitus lähtee meiltä eteenpäin asiakkaalle. Kassalla on myös mahdollisuus lähettää ostoskärryn sisältö tarjouksena omaan sähköpostiin. Omasta sähköpostista on taas mahdollisuus laittaa tarjous edelleen ostoskärryyn ja sitä kautta tehdä tilaus. Mikäli olemme tässä kohtaa tyytyväisiä tilaukseemme, siirrymme eteenpäin kohtaan tilaus ja maksaminen. Syötämme henkilötunnuksen ja mikäli valitsemme laskun tai osamaksun maksutavaksi, noudetaan osoitetiedot automaattisesti väestörekisteristä. Mikäli valitsemme suoramaksun tai korttimaksun, painamme tästä, jolloin syötämme manuaalisesti asiakastiedot. Siirrymme eteenpäin yhteystietoihin. Ilmoitamme sähköpostiosoitteen, yhteyshenkilön nimen, puhelinnumeron sekä mahdollisen viestin tilausta koskien. Nyt olemme tulleet niin pitkälle, että voimme lähettää tilauksen eteenpäin painamalla Lähetä tilaus nyt. Ja samalla hyväksymme sekä osto- ja toimitusehdot. Tämä oli lyhyt esittelyvideo siitä, miten tilaamme käsijohteita osoitteessa www.kaihdekauppa.fi. Kiitoksia minun puolestani.